Hei Vinnova, Esko tässä. Pääsen siis tänään mukaan vain tämän ennalta tehdyn videon välityksellä. Ja onkin muuten poikkeuksellinen tilanne tehdä tätä esitystä digioppimisesta täällä maaseutumotellissa. Ei ole nettiyhteyttä, ei telkkaria eikä baaria, joten kyllä nyt pysyy fokus hyvin tässä yhdessä asiassa. Koska arjessa olemme niin online ja koska nettiarki on niin kuormittavaa ja huomiota hajauttavaa, on tälle meidän teemalle innostavasti verkkoympäristöissä koko ajan kasvava tarve. Tervetuloa tällä kerralla saamaan ideoita siitä, miten voit soveltaa Bloomin taksonomia opetustyössäsi käytäntöön. Ihan erityisesti on tarkoitus perehtyä siihen, miten voit tukea innostavaa ja osallistavaa toimintaa sekä opiskelijoiden yhteisessä että heidän henkilökohtaisissa verkkoympäristöissään. Oppiminen ei ole pelkästään tiedon muistamista ja taidonhallintaa, vaan myös näiden soveltamista, analysointia, arviointia ja uuden luomista. Tämähän on sinänsä varmasti jokaiselle tuttua, mutta usein se kuitenkin unohtuu käytännön kiireessä uutta oppimiskokonaisuutta suunniteltaessa. Kun otat nämä erilaiset tasot huomioon, oppimistehtäväsi tukevat opiskelijoiden ajattelun tasoja monipuolisesti. Ja tämä puolestaan lisää opiskelijoiden valmiuksia kohdata monimutkaisempia, moniulotteisempia haasteita ja kehittää omia ajattelutaitojaan. Bloomin taksonomia on työkalu, joka auttaa meitä jäsentämään ja ymmärtämään erilaisia ajattelun ja oppimisen tasoja. Sen avulla voimme suunnitella opetusta niin, että se tukee opiskelijoiden siirtymistä tuolta alhaalta yksinkertaisemmista tiedoista ja tiedon omaksumisen tehtävistä kohti syvällisempää ymmärtämistä, soveltamista, analysointia ja lopulta luovaa ajattelua. Ja Bloomin taksonomia jakaakin oppimisen 6 tasoon. Suomennukset hiukan vaihtelee, mutta sanotaan näin, että muista, ymmärrä, sovella, analysoi, arvioi ja luo. Tuo violetti, pohjalla tietäminen tai kuten mielelläni sanon, muistaminen, on taso, jolla opiskelijat oppivat tunnistamaan ja muistamaan tietoa, kuten faktoja ja käsitteitä. Se on tärkeä perusta, mutta jos jäämme tai opiskelijat jäävät tälle tasolle, emme hyödynnä heidän potentiaaliaan. Seuraava taso, tuo tummemman sininen ymmärtäminen. Siinä opiskelijat alkavat hahmottaa, mitä he ovat oppineet ja miten se tiedot liittyvät toisiinsa. Ja vaalean sinisellä soveltaminen puolestaan edellyttää, että opiskelija osaa käyttää oppimansa tietoa käytännön tilanteessa. Vihreältä löytyy analysointi, ja analysointi tuo esiin kyvyn jakaa tieto osiin ja ymmärtää sen rakenteen. Tämä auttaa opiskelijoita esimerkiksi erittelemään ja vertailemaan eri käsitteitä tai ideoita. Arviointi, tai niin kuin tuossa lukee, yhdistelet vertaillen keltaisella pohjalla, vie opiskelijat vielä pidemmälle ja oppivat arvioimaan tietoa sen arvoa kriittisesti. Ja lopuksi tuossa oranssilla on luominen, taksonomian ylintaso. Tässä opiskelijat yhdistävät aiemmin oppimaansa ja soveltavat ja luovat ihan uutta, olipa sitten kyseessä projektityöt, uudet ideat tai innovatiiviset, vaikkapa artesaanien ratkaisut. Nämä mallit on aika yksinkertaistavia. Mä en pidä näitä tasoja erillisinä kognitiivisina, toisistaan erillisinä tasoina. Että aika liukeneva jatkumo tämä on. Ja mun mielestä Bloomin taksonomia on parhaimmillaan siinä, että se muistuttaa, se huksauttaa meitä ajattelemaan oppimisprosessia monipuolisemmin ja suunnittelemaan opetuksen ja oppimistehtävät paremmin. Markku Kuivalahti on yhdistänyt Bloomin taksonomian ja Dalen oppimiskartion teoksessa Köydenpunojan pedagogiikka, josta tämä kuva on. Mä olen lisännyt tuohon vaan värikoodauksen. Myös Dalen oppimiskartion jaottelu voidaan ottaa vähän niin kuin suuntaa antavana ja niin kuin hoksauttajana. Olennaista taas on, että kaikki nämä tasot voivat olla hyödyksi, kun opetuksen suunnittelussa mietitään kulloinkin ne oppimistavoitteet, oppijat ja konteksti. Huomaan nuo
huomiot tuossa harmaalla pohjalla siitä, miten toiminnan painopiste siirtyy opettajalta oppijalle alhaalta ylös mentäessä. Ja näihin siis olen nyt sitten ajatellut, että on konkreettinen työkalu, joka tässä käydään kohta läpi, että mitenkä nämä nyt sitten linkittyy siihen ihan konkreettiseen opetuksen suunnitteluun. Tähän suuntaan lähdetään sieltä, että kun iPadit ja muut tabletit hyökky kouluihin kymmenisen vuotta sitten, appeja alettiin tietysti kehittämään eri tarkoituksiin. Me opettajat huomasimme, ainakin digihörhöt, että tietyt appit sopivat erityisen hyvin tiettyjen ajattelutaitojen tukemiseen. Ja itsekin innostuin tästä tosiaan. Ja ihan itse keksin tämmöisen termin kuin Bloom's Appsonomy. Ja tuommoiseen Trivial Pursuit lokeroin appeja sen mukaisesti. Ja tuommoisen mestarillisen kuvan löysin tehneeni vuonna 2012. Ja siinä on edelleen pointtinsa, vaikka se oli silloin niin kuin aika lailla pelkistys. No, toki maailmalla oli samaan aikaan osattu tehdä sama jo huolellisemmin. Löysin vähän myöhemmin tällaisen pedagogy wheelin, joka pitää sisällään suorastaan hengästyttävän määrän appeja ja niiden käyttöalueita. Mutta tässä on erittäin hyviä pointteja tässä pedagogy wheelissä. Erityisen hyvänä mä pidän sitä, että tässä on otettu huomioon myös verbit. Mä oon vähän zoomannut tätä nyt ulospäin tätä kuvaa niin, että näkyisi vähän paremmin. Tuossa sisemmällä kehällä näkyy verbejä ja sitten aktiviteetit, toi keskimmäinen kehä. Ja siinä mielessä tässä on edelleen pointti, että mobiiliapit on tehty varsin rajattuihin tehtäviin ja siten niistä on helppo löytää tiettyjä tarkoitusta tukevat sovellukset. Samaa pohdintaa voi sitten tietysti soveltaa fiksusti vaikka oppimisalustan, eli esimerkiksi It's Learningin tai muiden aktiviteetteihin. Niin, kuten sanottu, niin esittelen kohta työkalun, joka voi antaa ideoita ajattelun ja oppimisen tasojen monipuoliseen tukemiseen. Se on tarkoitettu opettajalle oppimisprosessia suunniteltaessa. Eli tämä teoria, mitä Bloomin taksonomiassa tässä puhuttiin, ja mitä sitten on ollut teillä jo kevään sessiossa, tämä Jilly Salmonin Carpe Diem -malli, niin se soveltuu nimenomaan tässä sitten tämän prosessin mukaiseen suunnitteluun käytettäväksi. Eli seuraavaksi esiteltävä työkalu tukee oppimista ohjaavien aktiviteettien, eli oppimistehtävien luomisessa. Se, mitä Salmon kutsuu activities-käsitteellä. Mutta mä tuumasin, että ettei tule niin kuin liian paljon semmoista uutta teoreettista ja ikään kuin, niin kuin kaukana olevaa sisältöä kerralla. Ja tämä on, niin kuin tiedetään, niin hyvä myös tämmöisessä aktivoivassa verkko-opetuksessa miettiä, että hei, tarjotaan välillä kiinnekohtia siihen oppijoiden, eli osallistujien, teidän arkeen. Ja mä ajattelin, että semmoinen kiinnekohta voisi olla, kun tässä nyt on ollut aika teoreettista johdattelua, että otetaan tähän ensin esimerkki siitä, miten lehtori Oona Haapakorpi suunnitteli oppimistehtäviä toisella asteella ammatillisessa oppimisessa Bloomin taksonomian pohjalta. Ja tämän voisi nyt sitten tehdä niin, että pidetään samalla pieni paussi. Katso sinä aikana Oonan esityksestä lyhyt osuus kohdasta 11.30 alkaen. Katja laittaa linkin tuohon chattiin, joka se linkki lähtee just siitä kohdasta, mitä on ajateltu. Ja tässä kohdassa Oona esittelee, miten ja miksi opiskelijat tekivät osaamistaan näkyväksi omissa henkilökohtaisissa verkkoympäristöissään. Ja kun olet katsonut tuon ja ehkä keittänyt teen tai kahvin, niin fundeeraa ja poimi siitä pienestä pätkästä jokin sellainen huomio tai joku heräte, mitä siitä tuli omaan työssä nähden, ja jaa muille käsityksesi siitä, mitä ajattelun taso ja opiskelijan toteutus tuki erityisesti. Sopikaa tuossa ennen tauon aloittamista Katjan kanssa siitä, jaatteko nämä ajatukset esimerkiksi Padlet-seinällä tai Teamsin valkotaululla, niin Katja
ottaa tuohon puheenvuoron tai laittaa tuon chattiin siitä pientä ohjetta.